sitten tämän ikäluokan EM-kisoissa sijoittui kakkoseksi Suomen ennätystuloksella 63-60. Ja hän on tietysti ylivoimainen suosikki mestariksi. Oli viime vuonna tämän ikäryhmän ykkönen ja avaa heti päälle 60 metrin heitolla. Ei ihan sinne ennätyksen lähelle, mutta päälle 61 metriä riittänee varmistamaan hänelle tämän lajin mestaruus jo ensimmäisellä heitolla ja siitä sitten vaan putsaamaan tulosta. Vaikka tämäkin on todella mainio avaus häneltä, niin lisämetrejä tietysti kaivataan. Ennätys aina kiihottaa urheilijaa itseäänkin, saatikka sitten yleisöä, joka seuraa mielenkiinnolla, mihin Sini tässä kisassa pystyy. 63-60 siis Suomen ennätys, ja se on viikon ikäinen, ja nyt avausheitto. Kunhan saadaan varmistus. 61-39. Tonssia hänen tuloksensa. Riikassa 59. Seuraavana heittovuorossa Merja Korpela, Soinin sisu, EM-kisojen kolmonen, myöskin Kalevan kisoissa kolmantena. Hänen paras tuloksensa on hieman alle 60 metrin, mutta avausheitto on sen verran pitkä, että hän kiilaa kakkoseksi. Tällä hetkellä nimittäin toisena on Katri Räsänen, Kalevan kisojen kakkonen, mutta hän joutuu kyllä nyt taipumaan reilulla erolla, koska Räsänen avauskierroksella sai heiton, joka kantoi 51-92. Ja siitä ohi menee kyllä ilman muuta nyt Merja Korpela, joten siinä suhteessa järjestys nyt hieman muuttuu Kalevan kisoja ajatellen. Ja Korpela ottaa kakkostilan ja kohtalaisen hyvällä tuloksella noin 57-32. Ja 57-32 tarkalleen mitattuna, joten Korpelalle ihan normaali tulos avauskierroksella. Ja lähes 4 metriä perässä johtavaa sinipöyryä. Ja sitten Jukka Keskisalo, Joensuun Kataja, 1500 metrin mestari näissä kisoissa. Ja sitten seuraavalla radalla ykkössuosikki ilman muuta, Mattias Björkqvist, numero 166, Kyrkslätts IF on hänen seuransa. Hän on ylivoimainen Suomen tilastoissa tänä vuonna. Tässä ikäryhmässä 1.50.97, kun Jukka Keskisalo tilasto kakkonen on juossut 1.54.16. Björkqvist oli Suomen edustajana tämän ikäluokan EM-kisoissa Riiassa, mutta siellä juoksu jäi sitten alkuerä juoksuun. Finaaliin hän ei kyennyt, mutta tämän kauden vertailussa aivan selvä ykkönen Suomessa, ja hän ainakin alkumatkalla pitää parasta vauhtia. Ottaako sitten johtopaikan on eri juttu. Yleensä tällä matkalla edes ylivoimainen suosikki ei sitä piikkipaikkaa heti ota. Tässä ihan tosissaan kuitenkin haetaan hyviä sijoituksia jo alkumatkalla. Ja tietysti muiden tavoitteena on jollakin taktiikalla saada Björkqvist pois pelistä ennen loppukirin ratkaisua. Björkqvist on juossut täällä yhden kisan hänkin. 400 metrin kisassa hän sijoittui kuudenneksi, mutta tällä matkalla todellakin hän lienee ehdoton voittaja suosikki. Nyt kuitenkin johtopaikkaa pitää Euran Raiku edustava Jukka-Pekka Kauppi, joka täällä siis tonni vitosella oli kakkosena. Ja aika hyvää vauhtia tässä mennään. Ensimmäinen kierros Jukka Keskisalo pitää kakkospaikkaa, ja sitten hänen ulkopuolellaan Mattias Björkqvist kolmantena. 57-39, no ei mitään huippuvauhtia sittenkään, pari sekuntia nopeammin olisi voinut vauhti olla, mutta vähitellen ratkaisuja haetaan tälläkin kyydillä, ja näyttää siltä, että vieläkin Björkqvist antaa muiden hoitaa vauhtihomma. Sitten takasuoran auetessa olisi parempi paikka rynniä kärkeen. Aika harvoin kannattaa kaarteessa juosta muiden ohi ulompia ratoja, vaikka Björkqvist on tehnyt sen lähes koko kilpailun. Tuntee sen verran hyvin juoksuvoimansa, että vaikka siinä tulee hieman lisää metrejä, niin se ei ilmeisesti hänen tahtiaan haittaa, mutta kyllä siinä vielä vastusta löytyy, vaikka matkaa maaliin on enää 150 metriä. Sitten viimeisessä kaarteessa viimeistään kirin on lähdettävä. Edelleenkin kuitenkin Jukka Keskisalo pitää tiukasti ykköspaikkaa ja pitää sen vielä maalisuoran auetessakin. Ja sitten odotetaan Björkqvistin kirja, joka se nyt lähtisi. Kyllä näyttää siltä, että Keskisalo tässä kisassa sittenkin pitää paikkansa loppuun asti ja vie mestaruuden. Ja näin joutuu suosikki Björkqvist tyytymään kakkostilaan kilpailussa, joten yksi suosikki tässä ainakin joutuu näissäkin karkeloissa taipumaan. Kolmanneksi kilpailussa tulee Mikko Purmonen. 1.54.03 oli voittajan aika. Jukka Keskisalo siis kaksoismestariksi näissä kisoissa, voittoaika 1.54.02, ja yli puolen sekunnin päähän jäi ykkössuosikki Mattias Björkqvist. Mikko Purmonen juoksi kisassa pronssimitalille. Kuulan työnnössä on vuorossa Niina Kelo, Järvenpään Palo, tämän kauden tilasto ykkönen. Mutta kuten kuvaruutukin kertoo, tällä hetkellä on kisassa kakkosena, 10 senttiä jäljessä.
johtavaa Helmi Leppästä, joka toisellaan paransi 6 senttiä 13.57, mutta kun Niina on työntänyt tällä kaudella 14.83, niin voisi kuvitella, että nyt päästään uudelle metriluvulle, niin kuin päästäänkin reilusti päälle 14, eli sille tasolle, millä hän on tänä vuonna liikkunutkin kuulla kisoissa. Joten näin ollen Niina Kelo toisella kierroksella sitten palauttaa järjestyksen normaaliksi 14.42 ja ylivoimaiseen johtoon tässä kilpailussa. Niina Kelo, Järvenpään Palo. Kaksi, mutta paransi siis ensimmäisellään tämän kauden parastaan 8 sentillä. Rintakosken ennätys muuten on myöskin viime vuodelta 14.99 ja hänkin paransi sitten toisellaan tämän kauden parastaan 4 sentillä, joten tässä ollaan nyt menossa hyvää vauhtia kohti miesten ennätyslukuja. Ja jos kehitys jatkuu samanlaisena, niin ennätykset rikkoutuvat kisan aikana. Hyvännäköinen, vaikka aika matala, etenkin toinen loikka, mutta siinä on sen verran paljon ponnistusvoimaa eteenpäin vievää voimaa ja nopeutta, että taas kerran saattaa käydä niin, että johto vaihtuu. Eli Rintakoski ja Taneli käyvät tosi hyvää taistelua mestaruudesta ja 15 metriä ylittyy Tanelin kohdalla 15. Oliko 0-3, niin silloin ennätys paranee sentillä. Palua johtava Niina Kelo vuorossa. Hän johtaa edelleen siis ylivoimaisesti tuloksella 14.42 ja nyt tulee viidennellä vieläkin pitempi työntö, jolla hän vankistaa johtoasemaansa. Toisena oleva Helmi Leppänen on työntänyt 13.58 ja nyt eroa tulee senttiä vaille metri. Tämä työntö kantaa nimittäin 14.57. Kuulantyönen mestari Niina Kelo 14.57, Helmi Leppänenkin paransi sitten muutamalla sentillä tulostaa, mutta hävisi lähes metrin voittajalle. Henna Riikka Ylitalo Yliin Naseva kiilasi kolmanneksi 6 senttiä ohi Maria Arokallion. Päivän ylivoimaisin mestari toistaiseksi Turo Inkiläinen, joka hallitsi 5000 metrin juoksua. Mielensä mukaan ensimmäisen kilometrin jälkeen irtaantui muusta joukosta ja juoksi 15 sekunnin päähän ennätyksestään voittajaksi Suomen mestariksi tässä ikäluokassa 14.52.24. Kaksoisveli Tuomas tänään toinen 15.10.50, mutta mielenkiintoista nähdään myöskin, kuinka hyvän vastuksen Katja Salivaara pystyy hänelle antamaan. Normaalisti heidän eroaan on sekunnin verran 200 metrillä ja sitten tietysti myöskin kamppailu muista sijoista on aina arvokas silloin, kun kamppaillaan minkä tahansa lajin Suomen mestaruuksista. Mirkka Anias, Emma Montell, Päivi Neulaniemi, Johanna Manninen, Katja Salivaara, Pia Kyntä ja Mikaela Pott, Virpi Leminen. Edelleen pikajuoksijat ovat hoitaneet hommansa hyvin sikäli, että vilppilähtö ei ole tullut ja Manninen lähtee heti laukauksen jälkeen ihan omille teilleen. Kaartaa kauas karkuun Katja Salivaaralta ja vyöryy maali suoralle selvässä 6-7 metrin johdossa. Salivaara edelleen kakkosena muusta joukosta, en lähde vielä veikkaamaan 3. sijaa, mutta Manninen voittaa jopa häkellyttävän ylivoimaisella erolla 15 metriä ennen seuraavaa juoksijaa. 23-53 Salivaara toinen ja sitten kolmannen radan Päivi Neulaniemi taitaa kurottaa itsensä kolmanneksi tässä kisassa. 23.53 voittoaika Johanna Manniselle ja vaikka kausi nuorelle urheilijalle on ollut pitkä, niin ylivoima pysyy, vauhti pysyy myöskin ilahduttavan hyvänä. Ajatellen ennen kaikkea naisten viestijoukkuetta Sevillessä ja myöskin Johannan omaa esitystä niissä kisoissa 100 metrin juoksussa. Koska Sanna Kyllönhän juoksee niissä kisoissa 200 metrin kisassa, mutta kyllä Mannisen vauhti kestää näköjään kauden loppuun asti. 23.53. Johanna Mannisen virallinen voittoaika 23.52 ja mestaruus tuli lähes tai yli 1.5 sekunnin erolla. Katja Salivaara toisena 25.29 ja Pia Kyntä ja loppujen lopuksi 200 edellä Päivi Neulaniemeä. Näin siis Kyntä ja kolmas ja Neulaniemi neljäs. Komsi Jaakko Ojaniemi, mutta ennen kaikkea Ville Vakkuri seurannassa. Miten nuori mies pärjää toisia nuoria vastaan? Pitää muistaa se, että Vakkuri on vasta 17-vuotias, täyttää syyskuussa 18. Ja hänkin on ehtinyt kiertää näitä kisoja aika paljon tänä vuonna. Mutta niin on myöskin Ojaniemi tehnyt, joten Vakkuri taatusti ennakkoon vahvin. Näyttääkö kisa sitten samaa mallia, on eri juttu. Pursiainen, Koskelainen, Komssi, Kauppinen, Ojaniemi, Vakkuri, Haagman, Johansson.
ihan loppuun asti pikajuoksijat eivät pystyneet ilman vilppilähtöä toimimaan, nimittäin tällä matkalla joudutaan toiseen lähtöyritykseen, mutta sehän ei muuta asetelmia. Edelleen Vakkuri on se saalis, jota muut lähtevät ajamaan takaa. Pursiainen, Koskelainen, Komssi, Kauppinen, Ojaniemi, Vakkuri, Haagman, Johansson. Valmiit. Ja toisella sitten ei tehdä syntiä, vaan liikkeelle lähdetään tasaisessa ryhmässä tässäkin, mutta näyttää siltä, että Vakkuri ja Ojaniemi tulevat aika tasan tämän kaarenjuoksun. Ojaniemi on puoli askelta perässä, mutta maalisuoran auetessa ihan rinta rinnan tämä kaksikko tulee. Ja sitten Komssi yrittää vimmatusti myöskin mestaruustaistelun mukaan. Vakkuri on lopussa vahvempi ja puristaa mestariksi Ojaniemi kakkonen ja sitten tulee Komssi kolmanneksi. 21-62, joten kyllä edelleenkin Ville Vakkuri hallitsee tämän ikäluokan sprinterimatkoja. Kolmas mestaruus Orimattilassa tulee ajalla 21-62, mutta erinomaisesti myöskin ottelija Jaakko Ojaniemi jatkaa urakointia tällä kaudella häviää metrillä ja sitten onko Tuukka Komssi sittenkään kolmas vai ulkoradan Tuomas Johansson, en mene vannomaan sitä, mutta lopputulokset sen paljastavat. Joka tapauksessa mestari on Ville Vakkuri, Oulun Pyrintö, ja aika 21-62. Jos mies ottaa 3 Suomen mestaruutta viikonlopun aikana, niin ei kai voi olla kovin harmissaan. No ei, ihan tyytyväinen olette. Kyllä mä 3 mestaruutta tulin tältä hakemaan ja sen verran painaa vielä tuo EMX-sarjassa, että ei se taas ole kahdessalainen mitään huippuaikoja sanoa. Mikä näistä viikonlopun lajeista nyt oli niin kuin sinulle paras? Kyllä se ajat oli, että 2.6 vastaista 14.01. Niin kyllä se siihen oli sitten ihan hyvä aika. Miten se on loppukausi vielä, kun nähdään Villeltä kovia aikoja? No sen saa nähdä, että en vielä tiedä yhtä, että mitä kilpailu on edessä, mutta eiköhän se ensi viikolla selviä. Kolmas mestaruus Vakkurille ajalla 21.62, Ojaniemi toinen 21.78 ja Komssi otti pronssimitalin 1/100 sekunnin erolla Tuomas Johanssoniin. Kolmiloikassa järjestys ei enää muuttunut. Taneli Järvenpään paloa edustava Mikko Kyyrö ratkaisi kiekkokisan jo ensimmäisellä heitollaan. Heitti silloin 57-37 ja paransi viidennellään 58-26. Hän on nimittäin kauden aikana ollut täysin ylivoimainen tässä ikäluokassa. Heittänyt 60-22 ja on 8 metriä edellä tilasto kakkosta ennen tätä kisaa. Ja nyt hänellä alkamassa viimeinen heitto. Kisan kakkonen on Harri Martti samasta seurasta. Hän heitti ennätyksensä 53-51. Timo Tarvanen on kolmas 50-20 ja nyt sitten Kyyrön viimeinen heitto. Ja se lentää päälle 60 metrin ja näin sitten parin yliastutun jälkeen ja viidennen kierroksen 58-26 tuloksen jatkeeksi tulee viimeisellä sen verran pitkä heitto, että nyt mitataan tarkasti. Kyseessä on nimittäin todennäköisesti miehen oma ennätys. Kiekko kaartaa sen verran pitkälle yli 60 metrin rajan, että 60-22 ennätys rikkoutuu ja nyt hänen ennätyksensä on mestaruuden arvoisena 60-32. Mestari siis Mikko Kyyrö 60-32, Harri Martti toisena 53-51, Timo Tarvanen kolmas 52-10 ja yli 50 vielä neljäskin mies Seppo Kujala 50-11.